Työnohjaus on oman työn tutkimista ja ammatillisen kehittymisen tukemista työnohjaajan avulla. Tyypillisesti työnohjaus koostuu useista tapaamiskerroista, joiden aikana ohjaaja auttaa ohjattavaa kehittymään hänelle merkitykselliseen suuntaan. Ohjauksen tarkka tavoite sovitaan aina ohjattavan kanssa erikseen. Pitkäjänteinen työskentely mahdollistaa pitkäkestoisia hyötyjä esimerkiksi oman perustehtävän kirkastamiseen, uuden roolin haltuunottamiseen tai vaikkapa työ- ja vapaa-ajan tasapainon varmistamiseen. Ohjattavan toimijuuden vahvistaminen on työskentelylle keskeistä, eli etsitään niitä asioita ja keinoja, joihin ohjattava voi itse vaikuttaa. Työnohjaaja auttaa löytämään uusia näkökulmia ja ratkaisuja, mutta ei kuitenkaan ratkaise asioita ohjattavan puolesta. Työnohjaajana olen rauhallinen ja aidosti kiinnostunut asiakkaani ajattelusta. Kuuntelen ja autan kysymysten ja erilaisten harjoitusten avulla asiakasta peilaamaan ajatteluaan ja saavuttamaan tavoitteensa. Kannustan ja haastan sopivassa suhteessa. Oma ammatillinen taustani on ICT-alan esihenkilötyöstä ja johtamisen kehittämisestä ja erikoisalani onkin johtajien ja esihenkilöiden työn ohjaus. Autan mielelläni esihenkilöitä ja vaikkapa johtoryhmiä johtamaan entistäkin paremmin. Toimin myös eri alojen asiantuntijoiden työnohjaajana. Joskus voikin olla mielekästä hakea työnohjausta oman toimialan ulkopuolelta. Ota yhteyttä, niin keskustellaan työnohjauksen sopivuudesta juuri sinun tarpeisiin ja katsotaan voisinko toimia kehittymisesi kumppanina.